iltavideoa tosi elämästä. Takka lähtee päälle. Takka lämmittää. Tosi elämän juttuja. Matka jatkuu. Tänne mennään. Astelemme pimeyteen. Jatkamme pimeyden läpi, kunnes saavutamme jälleen valoon. Tulemme valoluolaan. Tulemme kalaluolaan. Olette kanavalla Pottukoira. Tosi elämän videoita. Tarinoita. Ja 3 vuotta. Tarinointia ilman sensurointia. Ei sensuuria. Sanoja ei sensuroida. Jos sanalle, jos videolle ilmestyy tai eksyy tai lipsahtaa sana vittu, niin se vittu myös sinne jää. Jos kullin päässä on tippuri klämyydiä tai vittu vaikka kondylooma, se myös kullin päähän jää. Se myös videolla kerrotaan. Totuus sanotaan, saatanaa. Tämä on tarinaa, tämä on Pottukoiran kanavaa. Katso tai oksennaa, jos ei kiinnostaa, katso vittu uutisia. Näin. Näin se homma etenee. 3 vuotta tosi elämää, tosi elämän tarinoita. Täällä vain porskutetaan edelleen menemään. 4. vuosi. Kesällä saapukoon. Ja mitäpä siihen muuta voi lisätä. Mutta tosiaan niin kuin tässä kanavalla niin siinä on 3 vuoden aikana tullut kerrattuja kaikki, että seksi elämästä lähti. Tosiaan, että välillä on kullinpäässä ollut semmoista ja tämmöistä, mutta elämä jatkuu. Siitä se vaan elämä jatkuu ja ne on lääkkeellä hoidettu joskus sitten ja ne vaivat ja siitä se vaan elämä. Ja niin kuin joskus sanoin, niin eihän sitä mitään hättiä siihen asti, kunhan ei hivi tule. No ennenhän se ei ole mahdollista, kun ollaan nyt ollaan ihan eri tilanteessa, mutta joskus ennen silloin, ennen aikaa. Suotta olla jotta semmosia aina että jonkunlaista pinkinverisestä suotta jonkunlaista tarttua. Pinkinverisestä suotta niinku tatinpihän tarttua jotta. Mutta joo. Tosiaan laitan tuossa takaa tulille vielä illasta, niin perkele pakkana. Kyllä se tuo ilma heittelee, kun se heittelee laajasta laittaa, että pakkanen nousi, että yli 20 asteen pakkanen. Ja onhan se 15 asteen, kun minä olin pilikillä, niin on se pilikkiminenkin, että sinne pitää mennä kykkimään, vaikka on kylmät ilmat. Mutta se ei vaan veri vettä, se on niin mukava harrastus tuo kalastus. Mutta kyllähän se kesäkalastus sitten, kesä, syksy, kevät, niin kyllähän se nyt ylivoimaisesti voitavuu talvikalastuksesta, että kelit on kuitenkin niin mukavat, lämpimät, mukavat maisemat ja näin, niin kesäkalastus on mukavampaa, mutta talvikalastuksetkin omat. Talvikalastus on ehkä, siinä on sitten se, että se on, siinä on ne omat haasteensa ja näin nikkästi. Mutta ei se mitään. Jatkellaan tässä ja laittaa tästä vielä nyt yksi iltapätkä. Iltapätkä linjalle ja näin nikkästi. Lopetellaan näihin takkatunnelmiin täältä. Tähän on hyvä lopettaa.